pitkästä aikaa ja tervetuloa taas Onnenlankamoisen Neole-podcastin pariin. Eli mun nimi on Laura ja tässä podcastissa mä esittelen kaikkea neuleaiheisia juttuja. Paljon on valmistuneita ja keskeneräisiä töitä, ostoksia, fiiliksiä, jostain tapahtumista ja tosiaan aikaa on kulunut paljon, eikä ihmekään. Mä oon ollut tosiaan koko kesän töissä. Ja se on aika lailla vienyt energiaakin. Ja tosiaan nyt oli semmoinen ensimmäinen pidempi lomapätkä tässä. Eli nyt on jo elokuun 20. ja se on ihan, ellen ole ihan väärässä. Ja tosiaan, tässä on hurahtanut aikamoisesti aikaa, mutta mä ajattelin, että nyt on hyvä hetki kuvata, kun on kaikessa rauhassa ja täysissä energioissa taas pitkästä aikaa. Ja mä voisin aloittaa heti itse asiassa valmiista töistä. Ja sen jälkeen mä voisin esitellä tuossa, mulla on ainakin yksi semmonen oikein iso keskeneräinen työ ja yksi semmonen vähän pienempi. Ja sitten mä ajattelin säästää loppuun vielä sitten. Mä tosiaan kävin kanssa neolefestareilla, mutta koska mulla oli tosiaan töissä semmonen ajanjakso, että mä en ehtinyt kuvaamaan, niin nyt saatte sitten nähdä mun festarihaulin. Jee! Ja vähän terveisiä sieltä kanssa. Ja aloitetaan tosiaan valmista. Tää on ensimmäinen. Eli mä tosiaan viime jaksossa saisin näyttää, mulla oli kesken tää Tenia, jolla mä osallistuin myös sitten siihen nonnuneulaan Tenia-kaliin. Ja tässä se nyt on valmiina. Ja täältä näkyy pitsi. Eli tämmönen tästä mun Teniasta sitten tuli. Tenian, kun mä ajattelin, että mä haluun tehdä sen. Mut sit mulla oli tää lankadilemma, että ai vitsi, mä en ehdi niinku käymään kaupoissa, enkä mä halusin vähän niinku tota mun stashia myöskin niinku käyttää tähän Teniaan, niin sit mä tajusin, mä rupesin laskeskelemaan niitä metrejä, mä löysin sitten tää ulurun, eli tätä oli just sopiva määrä, tätä jäi tosi pieninöttönen. Mutta tämmönen siitä tuli, sit tuli tosi, tää on yllättävän mukava päällä, eli yleensä mä en tykkää neulon mitään, missä on jotain muovia. Eli tää oli semmonen sekoitelma. Tää oli pääosin, tää oli puuvilla, jos mä oikein muistan, mutta tässä oli kaikkea muutakin. Niin tää oli yllättävän mukava sit kuitenkin neuloa. Kyllä se, mä tein muistaakseni puupuikoilla just sillä, että kun muuten rupee vikisenee, jos on yhtään jotain akryyli tai poluamidi. No tässä taisi olla poluamidi nimenomaan, niin mä ajattelin, että mä en kestä, jos se vikisee. Mut tämmönen, tästä oli aika kaunis ja tää oli tosi kiva malli. Mä itse asiassa aloitin tätä ensin muistaakseni, aloitinkohan mä tämän SK:lla. Ja mulla oli siis sen ohjeen mukaiset puikot, mutta mä aloitin SK:lla ja mä huomasin, että siitä tuli aika iso niin kuin tässä suunnassa. Ja sit mä tosiaan purin heti siinä alussa ja aloitin XS:llä. Ja sit siitä tuli just hyvän kokoinen. Tai just oikein, tää istuu jotenkin niin mallikkaasti. Ja aika mun värinen. Tää on mulla myös nyt ekoja kertoja päällä. Tänään oli ensimmäisiä. Kaikki tietää, kun oli se hellä jakso, niin silloin ei todellakaan halunnut mitä itse neulottu oikein pitää päällä. Tästä oli tosi kaunis ja mukava. Ja tosiaan, kiitokset nonnulle Tenia Kalista. Se oli tosi hauskaa. Mulla oli tää ohje ollut mielessä aiemmin, kun mä olin ostanut Boylan Knit Worksin ohjeita, mutta nyt sit tuli sekin hommattu. Mä hommasin pari muutakin ihan uusi ohjetta siinä samalla. Ja tämmönen. Suosittelen lämpimästi kokeilemaan. Tää pitsi oli tosi silleen aika easy. Et ei silleen, tää ei vaatinut liikaa tää paita. Et enemmänkin mä rupesin tässä kohtaa varmaan tylsistyä, kun mä ajattelin, että vielä pitää tehdä suoraa. En jaksa. Mut tää oli tosi easy. Ja sitten siinä tosiaan tehtiin, googletin sitten, miten tehtiin. Tää oli hieno tää sauma. Eli olkasauma, kattokaa miten nättinä sai. Tää oli se, oliko se Three Needle Bind Off. Sillä saa tosi kauniit saumat. Mä ajattelin nyt, että jatkossakin, jos mä rupeen tekemään paloista, niin mä rupeen yhdistämään niitä tällä Three Needle Bind Offilla, koska tästä tulee niin paljon nätimpi kuin se, että mä yrittäisin silmukoida. Sitten siihen napattiin vaan täältä näin. Sitten ne olettiin ihan tosi simppeli. Suosittelen. Sitten mulla on itse asiassa täällä nämä seuraavat. Eli näitä valmistuneita töitä on tullut. Vaikka oli hellejakso, niin mun oli pakko neuloa koko ajan. Tämän moni näkikin siellä Neole-festareilla, koska siellä tosiaan oli yhteiskuvaa sekä siitä villapesupinnat huivista ja sitten oli tosta Stay Softista. Niin tässä on nyt sitten minun Stay Soft Shawl, Veera Välimäen ohje. Tästä tuli niin hirmuisen kaunis, mä en kestä. Tää jää mulle. Mä en halua antaa tätä kellekään, tää on niin hieno.
Eli mä käytin tosiaan Stay Shop Soulia ohjeena. Sitten täällä on tosiaan tämmönen, mitenhän mä saisin tän sille, että ei hirveästi ylivalottus. Eli mä käytin tosiaan kahta. Tää on hauska, kun tää näyttää, kun tästä tulee tää raita, niin mulla oli niin lähekkäin noin värisävyt, että se näyttää, että siinä olisi kolmea väriä. Eli mä käytin tosiaan Lanitium Ex Machinan, nyt kun mä koitan muistaa kummin päin oli. Tää taisi olla Freak Circus ja tää oli Strange Little Girl, tää sinertävä sävyn. Ja tää on itse asiassa aika kiva, koska tähän on nyt sitten neulottu sellaisia lankoja, mitä mä oon ostanut. Muistaakseni tän Strange Little Girlin mä ostin Nealta käsäristeilöltä. Nyt oli ihana, että mä sain nyt tähän niin kun näitä lankoja, mitä mä oon sitten haalinnut noilta festareilta ja muualta, niin tässä on nyt sitten. Tää on iso. Tää on ihana. Ja se kimmeltää. Eli tosi vaikea saada tää kimalle. Eli tässä oli tosiaan Lanitiumin, mutta sitten täällä oli, mä taisin pari jaksoa, eli kun mä tulin Amerikasta, niin mä esittelin sen folion. Niin tässä nyt se folio on jo käytössä kimaltelemassa. Niin mulla on nyt tämmönen bling bling huivi. Nää on ihania nää Veera. Mä aion tehdä toisenkin Stay Softin jossain kohtaa. Semmoisen, missä selkeämmin näkyy se raita. Nää, mä rakastan näitä Veera-malleja, kun nää on niin easy ja näitä on oikeesti helppo pitääkin. Keep it simple, people. Tää on tosiaan tosi mukava päällä. Mä suosittelen, kannattaa kokeilla tätä Lanitiumin kimalle lankaa, koska nää on ihanaa, tuolla näkyykin. Eli Lanitiumin kimalle tässä langassa on se, tää on itse sukkalankaa, mutta mä halusin käyttää se huivi, kun se oli niin kaunista. Ja mulla onneksi jäi tätä vähän, että ehkä mä tein vähän niinku mätsäävää sukkaa sitten tähän. Mutta ne on tässä kimalle langassa on se ihanuus, että tää stellina, mikä menee, yleensä stellina tuntuu langoissa, tiettekö, semmoiselle karheelle, niin tässä tää ei tunnu. Eli tää on neulojas tosi mukava, koska tää stellina pysyy tuolla sisällä eikä silleen tavallaan raasta näitä sormia neulojassa. Ihania väriä, voi hyvänä aika, mä haluan näitä lisää. Tämmönen Stay Softi. Toimii kummin päin vaan. Ja tosiaan siellä sitten Neule Podcast Meetissä katkaistiin virallisesti tuo viimeinen lanka sitten, kun mä sain pääteltyä. Se oli hienoa. Se tavallaan nyt sitten jotenkin siihen tämän vuoden festareihin osui nyt tosi ihanasti sitten toi, että se on nyt siellä valmistunut. Että sitä on tavallaan sinne varten tehty ja nyt se on siellä valmistunut. Ai että. Vitsi kun tekisi mieli vaan puhua festareista, kun oli niin ihania. Mutta mä voisin itse asiassa tehdäkin niin, että nyt tässä välissä mä näytän sitten, eli kun tosiaan kun tuli helteitä, niin mä ostin festareet lankaa ja nämä viimeiset on sitten niistä, mutta mä tässä välissä näytän, eli kun tuli ne hellejakso, mä ajattelin, että mä haluan neulua puuvillaan. Koska jotenkin ei vaan siis villaa ei vaan houkutellut, koska oli niin hemmetin kuuma. Niin mä sitten tein käytiin lankamaailmassa ystäväni Mervin kanssa vähän katsomassa. Eli hän itse asiassa meni sinne ostoksi, mutta jotenkin siinä aina kun hypistyi, niin aina sitten tarttuu itsellekin mukaan, vaikka olisi vaan kuskina. Ja mulla tarttui sitten mukaan sellainen kuin Maja. Ja Maja on semmoinen täysin 100% puuvillalanka, jota myydään tuossa lankamaailmassa. Ja se, siellä on, oli neulottu malli semmoista paidasta kuin Coachella. Ja tosiaan Majaa löytyy eri väreissä. Ja tää on ehkä ihani. Mä inhoon puuvillalankojen neulomista. Ja tää oli siis, tää on niin ihanan pehmeä plus nämä värit. Check this. Siis kattokaa mikä raidotus. Tää on niinku, tää on ihana lanka. Mä suosittelen kokeile. Ja tosiaan tää on nyt sit semmonen. Tää on tämmönen painijaselkä toppi. Eli toppi painijan selällä. Tosi simppeli. Tää on ilmaisohje, eli Coachella. Kirjoitetaan Coachella C-llä. Ja voitte googlata. Mä koitan katsoa, jos mä saisin sen tuohon allekin linkitettyä. Tai laitettu ainakin jonkun tekstin tähän. Siis tää on tämmöstä oikein muhevaa. Se ei ole rouheita, vaan se on tämmöstä muhevaa. Tää on tosi pehmeä. Mulla on moni ihme. Tätä mä esimerkiksi töissä tein, kun oli valvontahommaa. Ja asiakaspalvelutyössä, että jos tulee semmoisia hetkiä, että siellä on hiljasta, niin voi sitten hetki aikaa neuloa, niin sitten mä neuloin tätä, niin tosi monet oli kyse, että mikä lanka toi on ihana, mä sit on niin onkin. Mutta tää on tosi pehmeitä. Siis tää on ihan, siis mä en vois uskoa, että tää on 100% puuvilla.
Ja moni muukin tuli, että voiko tämä mukaan olla, ja hirveä hypistely, mutta tästä tuli tosiaan tosi ihana, tosi nopeasti valmistu, ja tämä on ihan mahtava päällä, että veikkaan, että teen toisenkin, ellei kolmannenkin, koska tämä oli niinku perustoppina. Sitten tähän tosiaan tuli tämmöinen, mikä tämä nyt on, vesiputous, kaulus, mikä hienen tämä, niin se istuu tosi nätisti tähän näin. Eli tämä oli tosi hyvä lanka ja ohje, koska sitten nyt tämä on aika pehmeä, niin sitten se laskeutuu kauniisti. Sitä voi laittaa vähän eri asentoihin. Ainoa, mitä mä poikkesin ohjeesta, oli tämä. Mä tein aluksi semmoisen rullautuvan helman, mutta sitten mä huomasin, että sit se rullautuu mulla ihan totaalisesti. Että vaikka täällä oli näitä muotojuttuja, tossa näkyykin aika hyvin. Eli vaikka tätä vähän muotoiltiin, että se oli kapeampi tästä. Ja sitten lähti niinku leveneen tuonne lantiolle päin. Niin mä sitten kuitenkin tein tällä. Ihan tämmöisen perusresorin tänne. Nyt se istuu itse asiassa paremmin. Suosittelen. Sitten päästä näihin festarijuttuihin. Ai että, festarit oli ihanat. Mä näytän nyt pari valmistyötä ennen kuin mä siirryn noihin ostoksiin muuten. Eli tosiaan ensin ostoksi, valmista työstä, sitten ostoksi, sitten vielä fiilistelyä. Eli tosiaan mä hommasin sieltä tosi paljon lankaa. Ja mä tosiaan tein semmosen itselleni, että mä ostin tän Resting this place for, since forever. Eli tää oli semmonen, että mä tiesin, että mä haluan tän kassin, koska tää on niin hyvää materiaalia, ja mä varsin heti ensimmäisen Steven and Penelopen kojuun ostin tämän, ja mä tein semmosen lupauksen itselleni, että mä saan täyttää tän täyteen lankoja, ja sitten minun täytyy lopettaa. Se on itse asiassa aika hyvä, koska mä sain sen just täyteen. Ja päätin, että mä en sillä tavalla niin kuin laske, että mitä sieltä tulee hommattua. Mutta mä voisin näyttää nyt, eli mulla on jo muutamat festari ne olet tullut tavallaan, niin festarilangoista muutamat ne olet tullut. Ja tää tuli heti ensimmäisenä syystä, että mä ostin nämä langat Tityystä tähän ohjeeseen. Eli mä aloitin tän heti seuraavana päivänä muistaakseni. Se on vielä vähän, sitä ei ole vielä pingotettu, niin se vähän vielä tuolta rutistuu, mutta tämä on Caitlin Hunterin sipila, eli sipile. Ja muistaakseni siinä oli backstorina se, että hänen sukuaan on Suomesta. Ja tosiaan se hänen, oikein hänen mummonsa nimi, sukunimi on Sipilä. Ja tää on aivan ihana. Siis musta on ihana, että tulee syksy, että mä pääsen pitää tätä. Tai ainakin nämä viileimmät kesäkelit. Eli missähän tässä varmaan, täällä näkyy parhaiten ne sävyt. Eli mä käytin, tässä on Holstiarnin, apua, mulla puuttuu se vyöte. Mä käytin tosiaan Holstiarnia. Mä saasko näet sen tämmönen paperi. Holstiarnin, tää Tides. Joo. Tides Orchid. Ja tää on tämmönen villasilkkisekotelma. Eli 70% villaa, 30% silkkiä. Tää on kiva, kun tätä voi pestä 30 asteessa. Niin spottasin tän sieltä, mä menin sitten Tityyhyn myöhemmin vielä uudestaan, koska no, mä sain ekalla reissullakin ostettua paitalankaa, mutta sitten mä halusin mennä vielä ennen lähtöä ihan silleen kaikessa rauhassa, just ennen kuin sulkeutuu Tityy. Niin mä sitten hommasin siellä, kiitos Tityymäelle avusta, katseltiin siellä värejä kassalla vielä, että minkä toimisi parhaiten ja vähän niitä metrejä. Niin mä tein sitten tästä, eli mä inspiroidun nimenomaan siinä Sipilä-ohjeessa on semmonen violettikeltainen paita, niin mä halusin just samantyyppisiä sävyjä, mutta tämmösiä murrettuja. Eli täällä on tämmönen sinappi ja sitten tämmönen violetti. Täällä mulla varmaan lukee ne. Voilan Knitworksin tapaan. Tää oli taas semmonen, miten sitä sanois, meditatiivinen, koukuttava projekti. Sitten eroteltiin hihat ja sitten posotettiin tonne ja sitten tehtiin tämmöset pikkuhihaset. Tosi kaunis. Ja tää jatkuu tosiaan tää kuvio ympäri. Tämä on myös tosi mukava päällä. Mä käytin sen verran, siinä käytetään aika isoja koukkuja, just sen koukkuja, puikkoja. Sen takia juurikin, että siihen tulee vähän tämmönen, sit tulee aika ilmava, mikä musta on hyvä, koska muuten tämä olisi liian, tai teepaidaksi liian kuuma. Ja tämä on tosi hyvä tämä lanka tässä kirjoneulessa, että tämä ei kinnaa paljon mitään. Tämä joustaa aika mukavasti ja mä en hirveästi, mä neulon ihan normaalisti, siis mitä mä en yleensä teen kirjoneuletta. Mutta tää lanka on tosi kiva kanssa, mutta sitten siinä on se, että koska jos se rupeaa kinnaamaan, niin se äkkiä, se oli ehkä huono puoli tässä langassa, että tää tosiaan
myös äkkiä pätkähtää poikki. Että jos siihen tulee kova veto, kun neuloo, niin se saattaa mennä poikki ja sitten joutuu tekemään uuden sen solmun. Päätellessä se tosin oli kätsy, että jos ei ollut saksia mukana, niin sitten pystyy vain kätsyä. Tämmönen on tullut jo festari langoista. Ja samalla kun mä tein tätä, niin mun oli pakko saada joku pikkuprojekti. Ja mä sitten tein tosta... Eli mä ostin tämmöistä, mä ostin kahdessa värissä lankaa. Eli tosiaan Elinan villapaitapelissä oli ollut, Elina kertoo jossain jaksossa nimenomaan keskittyy noihin muovittomiin sukkalankoihin. Ja mua rupesi kiehtoa se ihan hirveästi. Niin mä sitten halusin ostaa tätä, minkä hän mainitsi siinä, koska eli tämmönen Mondin. Tämä oli portugalilaista villaa, jos mä oikein muistan. Joo, 100% portugalilaista villaa. Mondin. Tämä on vilahtanut aika monessa paikkaa. Tuossa on speksit. Eli tämä oli tosiaan 205. Tämä oli ihan tämmöinen vähän niin kuin marjametsä. Mun oli pakko saada tämä. Ja itse asiassa siellä oli yksi lanka, mitä mä vähän havittelin. Ja mä sitten rupesin siellä podcast-niitissä puhua, että voi, siellä oli Mondinilla just oli semmoinen ihana väri. Ja että mä voisin kyllä nyt mennä hakemaan sen. Ja sitten Elinan äiti oli vieressä sanoi, että et meikään, kun se on mun kassissa. Ja mä sitten, ei! Mutta meni hyvään kotiin kyllä. Että sitten sit ei ollut niin surullinen siitä menetyksestä, kun se meni hyvään kotiin se kerä. Mutta tästä Mondimista mä oon jo kokeillut sukat. Ja niistä on tullut tällaiset. Eli mä tein noin Niina Laitisen levottomat. Täällä on toinen. Mä voisin katsoa, jos mä saisin otettua jalastani kuvan. Niin mä voisin liittää tähän kuvaan sille, että kun on jalassa. Mut tosiaan tää Mondim oli siis tosi kiva neulo. Tää oli hauska, kun tää ei tuntunut niin villaselle. Siis semmoselle, tiedätkö mitä villa tuntuu. Tai vaikka joku merino. Niin se, tää oli ihan eri tuntusta. Että tää on tosi kevyen tuntunut. Tää on vähän lähes semmonen puuvillamaisen tuntu tässä. Että tää on tosi jotenkin hauska. Ja täältä näkee ehkä paremmin. Tää väri on itse asiassa siitä hauska. Ainakin tämä kyseinen väri, eli se muuttuu vaaleista tummaa ja sieltä taas takaisin, mutta ei ole häiritsevä sillä tavalla. Kun tekee parin sukkia, niin nämä näyttää parille, mutta siinä on kuitenkin joku pieni ero. Että vaikka oli tätä samalla kuviolla. Sitten oli aika nätti. Mä voisin näyttää vielä lähempään ja näette, että miten toi käyttäytyy. Eli tosi kauniisti menee tämä, kun se on tämmöinen moni... värinen ja vähän tommonen, siellä on välillä tämmöstä raitaa ja välillä se on vähän tämmöstä niinku speklemäistä. Mut siinä oli tosi kaunis tää kuvio. Siellä on näköjään jo mettämättösen karvoja päässyt mukaan. Mut toimin niin hyvin tässä ja näistä tuli taas kerran tuli niin kaunit, että mä pidän nämä itse. Ja tosiaan nää ehkä jää mulla nyt unisukiksi, koska mulla ei oikein kunnon unisukki ja musta tuntuu, että nää vois toimia aika hyvin, että nää hengittää. Ei ole liian paksut. Sitten ne on vielä kauniit, mutta saa nähdä. Mutta ajatuksena olisi, eli mä hommasin tätä Mondimia myös tämmöisessä värissä. Tämmöinen, niin kun, missä on oranssia ja sinistä. Ja tästä mun olisi tarkoitus. Mä ajattelin nyt, että joko mä teen tästä itselle semmoisen vähän niin kuin kokeilusukat, niin kuin käyttötyyppiset. Eihän näistä nyt ehkä ihan saapasukkiin saa, mutta siis semmoiset peruskäytössä. Niin mä ajattelin, että mä kokeilen nyt joko itselleni, tai jos mä olisin oikein uhkarohkea, niin mä tekisin mun isälle kokeilusukat. Hän on siis sukkien kuluttajamestari. Että jos sanotaan, että jos hän ei saisi näitä puhki kahdessa viikossa, niin silloin tää on tosi hyvä sukkalanka muovittomaksi. Mutta tosi kiva tuntu, suosittelen kokeilemaan, että tää ei ole kauhean kallista. Ja tää oli tosiaan, mä neuloin 2,5 tän nämä. Eli 2,5 luultavasti, kun mä katson tätä mun omaa käsialaa, niin 2,5 saisi ihan perussukkaakin tehtyä vaikka tästä. Ja tosi kiva lanka. Mä veikkaan, että mä ostan tätä. Tää on tosiaan Rosa Pomar Mondim. Suosittelen kokeilemaan, jos osuu vastaan. Muistaakseni mä ostin tän Ekolikalta, että hän ainakin myy tätä. Ja sanoikin, että jos tulee jotain, tästä voisi tehdä muutakin kuin sukkia, mutta mä halusin nimenomaan kokeilla sukat, kun tää on suunniteltu, että muoviton sukkalanka. Mut niinku huomaa, mä tein tämmöset ihan kunnon kokoiset sukat, missä on kuviota, ja silti mulla on näin paljon vielä jäljellä. Ja ajatuksena on se, että tietenkin tästä varmaan jää sama väärä, niin sit mä yhdistän ne ja teen niistä jokut ihanat megaraita nilkkasukat tai muuta. Mut nyt mä päästinkin aika sujuvasti ja jouhevasti näihin festariostoksiin, eli tosiaan Mondimia. Sitten
sitten mä jätän ehkä parhaan viimeiseksi. No ei, kyllä mun on heti pakko näyttää se. Eli Steven Penelopen kojulta ostin tosiaan tuon kassin. Ja sitten minä ostin tämän. Hän on ihana ja pehmeä. Hän on niin kaunis. Tästä tulee mulle pipo. Sen verta mä oon jo päättänyt. Mulla on yksi festarilanka viime vuodelta. Eli tarina tämän takana. Niin moni sai jo kuulla sen siellä. Ja musta oli hauska tosiaan, että kun siellä festarilla meni ja näki tuttuja, niin esimerkiksi no just Tityssä tapasin Langanlumouksen Moona ja sitten tapasin tuon Hennan tosta Let's Make This a Good Day -podcastista. Ja se oli hauska, että me oltiin heti silleen, että tapasitko sä Steven? Tapasin, oh, se on ihana! Se oli jotenkin, että meillä oli heti keskustelut sitä ja sitten mä näytin tämän, että Steven valitsi minulle tämän suuri alpakkakerän. Ja se oli niin hauska, että jotenkin se Steven, että miten siellä on tullut sellainen fanityttö kunta syntynyt. Ja se oli hauska tunne taas niin kuin tämän ikäisenä saada se fanityttökokemus. Eli marssin tosiaan sinne kauhean ihan punastuu. Steven on niin ihana. Ja tosiaan menin sinne, eli hauskinta oli, eli tosiaan kun tuli festarialueelle, niin tapasin heti villapesuohjelman nää pitäjät. Oli ihana nähdä teitä heti siinä ensimmäisenä. Tuli heti semmoinen jotenkin tervetullut olo, oli hauska vaihtaa kuulumisia ja silleen pikaisesti. Mutta se oli jotenkin ihana, että heti kun tuli sinne festarialueelle, heti silleen moi, moi, että se on tosi kiva. Että siinä tuli jo heti se yhteisöllisyys, mikä siinä festareissa on ehkä yksi niin kuin ihanimpi. Että musta tuntuu, että jopa se yhteisöllisyys menee ykköseksi ja nämä langat vasta kakkoseksi. Älkää kertoko kellekään. Mutta se oli jotenkin niin ihana tunne tulla sinne. Ja sit se oli tosiaan hauska, että sitten mä menin sinne Steven Penelopen luo, niin siinä oli sitten, tosiaan he olivat kanssa siinä niinku katsomassa näitä. Ja sitten se oli jotenkin niin hauska, mä olin edellisenä päivänä muistaakseni kommentoinut Stevenin Instaan, että kun mä näin näistä kuvan, että kun hän oli, ne oli laitettu sinne esille. Ja mä pistin siihen just, että niinku so fluffy, niinku hashtag so fluffy I could die, että mun on pakko saada tollanen. Ja sitten Steven oli tykännyt siitä ja sitten se oli hauska, että kun meni sinne, niin Steven oli silleen, ah, hello, you came for those stories. Mä olin, yes, meni ihan mykäksi. Ja sitten tosiaan hän kysyi, että saako hän valita mulle sen kerran. Ja mä sanoin, että no anna palaa, että katsotaan, osaako valita oikein. Siis tämähän on ihan mun väri. Voi hyvänä aika. Just tämmönen ihana pastelli, missä on vähän säväystä tätä neonia. Plus, mä sanoinkin hänelle, että miten sulla olikin, että mä en nyt katoa, että jos siellä on, mutta kyllä tää oli just se, että ei, tätä peipisuria mä olin kattonut, tää oli mulla vähän niinku ostoslistalla, että mä haluan kokeilla tätä. Tää on King Fiberin. Ja tää, vai onko se Jing? Jing Fiber. Ja mulla on heiltä on hukkalankaa ja on myös sitten semmonen eli mulla on heiltä semmonen fingerin paksunen lanka. Eli sitten mä tosiaan tietenkin otin Stevenin kanssa kuvan. Mä koitan liittää sen tähän. Ja tosiaan siinä sitten juteltiin Stevenin kanssa siitä, että mihin tämä voisi käyttää. Että tietenkin huivi, mutta se, että jos olisi vaikka vain yksi tämmönen. Niin hän sitten sanoikin, että siinä on niin monta vaihtoehtoa, mutta sitten yksi, minkä hän heitti, niin oli se, että jos tekisi esimerkiksi priossipipon. Ja sitten mä rupesin miettimään, että ai vitsi. No mitä hän laittaisi siihen? No jotain fingerin vahvusta, että ei oikeastaan väliä, että kunhan se olisi, että priossilla jos tekisi, niin sitten voisi tulla aika muheva. Ja tämä voisi lähteä just tässä, siinä pysyisi tämä niin kuin pehmeys. Ja sitten kun mä tulin kotiin, mulle tuli heti mieleen yksi lanka ja mä kokeilin tätä. Niin tämä olisi aika täynnä sen kanssa, että katsotaan milloin mä saan aikaiseksi, milloin mä raskin keriä tämän. Semmoinen tarina, Steven West on valinnut minulle tällaisen suuri alpakkahyhdin. Voi siihen, tuli ihania muistaa. Sitten, missäs me sitten? Sitten mainitsin sitä Elinan villapaitapelistä, niin mainittakoon vielä se, että hän oli tosiaan kanssa, ja tämän mä olin napannut jo aiemminkin, eli Tulliver Jansin. Ja mä itse tykkään tosiaan kasvivärjätä, tänä vuonna se on jäänyt vähän vähemmälle, just ton Helle lukemien takia, niin tää Tulliver Jans oli tosi mielenkiintoinen, me juteltiin heidän kanssaan pitkään. Heillä oli paljon erilaisia lankoja, ja nimenomaan kasvivärjättyjä. Ja sitten mä jotenkin tykästyin, siellä oli aivan ihanan pehmeitä villoja ja kaikkea, mutta sitten mä jotenkin kuitenkin päädyin kokeilemaan tätä. Eli tässä oli tosiaan, heillä oli tämmönen 100% puhdasta villaa, Falkland Corriedale. Ja tää oli tämmönen sock minipäkki, eli mä haluan kokeilla näitä minivyyhtejä pidempään, niin mä ajattelin, että tää on aika kiva kokeilu nyt sitten. Siellä oli niin monta ihanaa väriä, mutta sitten mä päädyin tähän, koska
Varsinkin nämä punaiset on tosi hankalia värjätä itse. Mutta syy, miksi mä päädyin oikeastaan tähän sukkalangan kokeiluun, oli se, että tässä on tämmönen, siis kattokaa millainen, mä en tiedä tarkentaisiko tää mun kamera tonne johonkin. Tässä näkyy. Tää kierre oli niin hieno. Tää on jotenkin tämmönen erikoinen, tässä oli tosi kiva tuntu. Ja mä ajattelin, nimenomaan tää kierre kiehtoi mua tässä, että sukkalanka, jossa on tällainen kierre. Katsotaan, jos mä saan täältä. Jos tää kamera suostuisi tarkentaa. Ei se nyt suostu, mutta tosiaan, tässä oli tämmönen hauska kierre. Niin hommasin sitten tämmösen sock minipäkin. Tuli Varianceilta. Tää oli muistaakseni Saksassa toimii. Eli siellä tosiaan hän värjää sitten näitä. Jos tykästyn, niin ajattelin tilata kyllä lisää sitten häneltä. Sitten Ikkenkojulta. Mä halusin, tää oli just tämmönen hyvä, koska mä olin tehnyt itselleen listaa. Mä halusin BFL-sokkia kokeilla. Eli Blue Face Slicesta Woolia. Ja nimenomaan sokkia. Ja mä oon nähnyt niin monessa podcastissa ihania nimenomaan BFL-sokkilankoja, niin nyt minulla on sitten oma. Ja tämä oli värissä My Little Pony, ja tää on siis niin My Little Pony kuin voi olla. Ja Ikkenkojulta tosiaan tosi ihanat värit, voi että. Tästä tulee ehkä mulle suka, tai jotain muuta ihanaa. Mut haluan nimenomaan tätäkin kokeilla nimenomaan sukissa. Tosi kaunis. Sitten... tää oli semmonen, minkä mä varasin heti, ja sitten mä muistin onneksi ihan podcast miettis, että se on varattuna, pitää mennä heti hakemaan se, kun mä olin niin kuin varma siitä, että mä ehdottomasti haluan. Tää oli kans semmonen must have, eli mä halusin kokeilla petrikonjanssia. Petrikonjanssia nimenomaan sen takia, kun mä itse asun täällä Orivedellä, ja hän värjää siellä Tampereella, niin ois niin kuin silleen kiva kokeilla, mitä tykkään hänen langasta. Ja mä otin tämmösen täällä värillä Sudden Rainbow, MCN. Ja tää on Merino Kasmiri Nailon. Tää on ihanan pehmeä, mutta tää on sitäkin ihanemman värinen. Oh, check this, kun mä inhoon mustan nellomista, mutta tämä tulee olemaan aivan huikea poikkeus siitä, että mustaa onkin kiva neulaa. Ja syy, miksi mä päädyin tähän väriin, oli itse asiassa Petrikonjanssin Instagram-tilillä vilahti kuva, jossa oli tästä väristä oli tehty sukat, joissa oli niinku muuten tasasta, mutta sitten aina kun tuli tää väriraita, niin se oli tehty nuri. Ja ne oli huikee! Mä olisin, että mä en ehkä tee samassa, mutta se oli se, että silloin näki sen langan, että mitä mahdollisuuksia sillä on. Niin mun oli pakko saada tää, että mä saatan jopa tehdä pipon tästä itselle. Niin tää on niinku hauska tavallaan, että tässä on just se, että tää on tavallaan niinku perusmusta. Vähän niinku pipojen pikkumusta, mutta siellä on sitten tää väripläjäys, jota ilman mä en ainakaan pystyisi elämään, on niin väri-ihminen. Tää on niin kaunis. Tää on niin ihana. Et tulen varmasti ostaa Petrikonjanssi lisää, mutta tämmönen ihanus. Tosi pehmeä ja mukava. Ja Petrikonjanssi, siis mitä mä vähän olisin halunnut, niin oli raitapalun, mikä meni siis heti. Heti, kun avattiin. Siellä oli kuulemma semmonen juoksu porukka tullut, että oli niinku whoosh, mennyt saman tien. Mutta tää oli nimenomaan se väri, mitä mä hain. Niin ei mua haittaa ollenkaan tämmönen merino cashmere nailon sekoitus. And nope. Ihana. Sitten. Mä voisinkin näyttää nämä handulaiset tässä. Katsotaan, juu. Eli mä nauran, me naurattiinkin monen kanssa, että Laura kävi handun kojulla osa 1. Ja sitten Laura kävi handun kojulla osa 2. Mitähän tässä on päivän mittaan tapahtunut? Mä oon johonkin ihme psykedeelliseen tilaan päätynyt. Ensin ollaan ollut tälleen hillittä ja sit silleen, jää, väriä. Onkin tämmönen värioksennus, ihana. Mutta tää oli niinku niin hauska, koska tää mun mielestä kuvastaa sitä niinku festaripäivän kulku, että handun kojusta osa 1 ja handun kojusta osa 2. Mut sen mä tiesin kanssa, että handulankaa mä haluan. Koska handunlangasta mä oon tykännyt ja handunlangasta mä oon tehnyt ainakin yhden huivin, joka on siis, se on niin hirveässä käytössä, että kun oli ne hellekelikki, niin mä olisin halunnut pitää sitä kaulassa vaan sen takia, että se oli ihanan tuntunut, mutta mä hikosin siihen, mä olin, että ei. Mä ostin yhden tämmösen, koska tää pinkki on niin ihana, että mä ajattelin, että mä pystyisin sitten yhdistämään, mulla on tuolla jotain just handunjäämiä sun muita, niin mä ajattelin, että mä voisin yhdistää, tää on ihan perus merino pulvamidi, 50 grammanen.
tämmönen peruspinkki, mutta tää on värjätty niin, että sit siitä tulee tommosia niinku vivahteita. Ja näitten erikoisuus, nää on siis samaa lankaa, vaikka nää on näin hurja eroväreissä. Tän erikoisuus on se, että Handu on tehnyt nyt tämmösen, missä täällä lukeekin, 2x50. Ja syynä oli se, eli hän on nyt tehnyt tämmösen nerokkaan, mä voisin tän itse asiassa avata teille sille, että te näette. Eli tässä on tosiaan, tää näyttää, että tässä olisi yksi vyyhti, mutta todellisuudessa tässä on kaksi vyyhtiä. Osaankohan mä näin? En mä osaa näyttää teille varmaan niin hienosti. Tuolta lähti. Eli tässä on kaksi vyyhtiä. Se näyttää yhdelle, kun se on näin, mutta todellisuudessa siinä on kaksi vyyhtiä, mitä pitää vain tämä yksi solmu. Eli hän on värjännyt tosiaan, niin kuin näkeekin, niin nämä on niin kuin voisi sanoa, että aika lailla identtiset. Tämmönen perhonen. Ja tosiaan Handun Ilu on tehnyt nämä sillä tavalla, että hän on värjännyt ne niin, että näistä, jos mä kerin, eli mä kun kerin kaksi kerää, niin mä voin tehdä kaksi sukkaa yhtä aikaa ja niistä tulee samanlaiset. What? Siis tässä ihanuus on se, että kun se on tehty näin, niin neulojalla ihan oikeasti helpottuu. Ei tarvitse mitään raitojen kohdistamisia tai mitään muitakaan semmosia iljettävyyksiä lähteä tekemään. Katsotaan, saanko mä tämän takaisin vyyhdille niin, että toi lappu ei kärsisi. Noin. Eli tosiaan, tässä oli tämmönen ihana vähän niinku ruusu, tai joku tämmönen ihana vähän niinku tämmönen kukkatarha väri. Oli tää ensimmäinen, ja tää toinen on sit tämmönen, mun neulekaveri Lauri vielä sanoikin, että aah, flashback kasarille, mä en ole syntynyt silloin, mutta mulle tuli heti mieleen kyllä ysärikin. Mä oon lapsena, siis lapsenakin mä rakastin tällaisia siis oikein äklövärejä. Ja se rakkaus on nyt jotenkin tullut takaisin. Mulla oli pieni pätkä tossa, että sitten tämmöset äklövärit, niin ne oli ihan ok silleen pieninä erinä, mutta nyt mulla on semmoinen että mega äklö karkki oksennusväri, niin herkullinen. Eli täällä on kaikkea. Täällä on sinisiä, täällä on vihreät, keltaisia, punaisia, pinkkejä. Et tästä mä en tiedä, tästä mä saatan jopa tehdä sukat silleen, perussukat johonkin ihan tonne lahjakoriin, mutta tää on semmoinen, että mä tahdon tästä itselleni sukat. Eli tässä on se kiva, että kun nää on tosiaan Ilu on valmiiksi nää värjännyt tälleen ja valmiiksi vyyhdittänyt ne näin, niin ei tarvitse itse tehdä sitä hirveet vaakarumpaa, tiettäkö, että kerit, että no onko tässä nyt tasamäärä, niin kuin, että jos haluaa tehdä kahdelta kerältä kaksi sukkaa yhtä aikaa. Ihana Ilu. Sä kyllä niin tiedät, mitä neuloja tarvitsee. Saatte nähdä sitten, mitä siitä tulee. Sitten täällä onkin enää itse asiassa kaksi tämmöistä settiä. Toivotaan, että mulla on vielä akku ja muu kestää sen ajan. Eli tosiaan kasviväriästä varten mä ostin. Tää oli semmonen, että mä halusin kokeilla. Eli rouva Silmusolmun puodis kävin ihan siinä loppuvaiheessa, koska muistin, että ai niin, mun on pitänyt häneltä itse asiassa hakea pitkän aikaa, että olisikohan hänellä mukana. Ja sattulee mukana näitä pohja. Ja halusin käydä hakemaan pohja. Hinta ei todellakaan ollut paha. Ja tässä on hauska se, että kun koostumus on villa, polyamidi, eli sama kuin... Ja kun mä nimenomaan halusin... Mä etsin semmoista lankaa, mitä mä voisin värjätä huiveihin ja paitoihin. Siis semmoista, eli missä olisi noin 400 metriä sadasgrammassa. Ja siis se venla on niin hirveä, se noviton venla. Mä en vaan kestä sitä. Siis kun se on niin karhea semmoinen, niin tää on tosi pehmeitä. Ja tää on niin kaunis tää... Tässä on niinku heti kauniimman näköinen mun mielestä tää... säie ja muu, että tää on niin kun... Ja tää näyttää siltä, että tää voisi imeäkin väriä. Niin mä otin nyt sitten kolme vyyhtiä kokeiluun. Ja sit mä en voinut vastustaa, mun on pakko tehdä, oli pakko ostaa kummipojalle sukkalangat. Tästä tulee sitten pikku Einolle, tulee sitten sukat. Tää oli mun mielestä niin sen Einon värinen. Jotenkin tässä oli niin sen Einon persona. Että oli pakko ottaa. Plus, että mä halusin kokeilla näitä silmusolmun minejä. Tää on tosiaan käsin värjätty. Tää oli muistaakseni, mikä sitä värin nimi oli. Legenda. Se on kyllä semmonen legenda, se poika. Voi hyvänä aika. Se on niin sydänten murska. On niin suloinen. Hänelle tulee sit varmaan tästä sukat. Katsotaan, tulisiko synttäri lahjaksi. Synttäri kautta joulu, en mä tiedä. Joksikin lahjaksi. Sitten tää onkin enää mulla... Mä näytän nyt vaan yhden, mutta mä ostin 1, 2, 3, 5 pyyhtiä tätä. Eli mä oon halunnut kokea tätä biobalanseja myöskin, BC Yarn, mikä tää on BC Yarn, en tiedä, mutta biobalanseja.
Niin tässä on tosiaan 55% pure organic wool ja 45% pure organic cotton. Eli tässä on luomuvilla ja luomupuuvilla. Ja tämä menee varmaan kanssa siihen Elinan villapaitapelien pelin ekolankapelistä. On ollut puhetta monessa podcastissa, niin mä varmaan teen tästä paidan siihen. Ja tämä itse asiassa oli kiva, koska Elina oli tätä paita tästä langasta. Ja mäkin pääsin kokeilemaan jo sitä tuntumaan, että millainen siitä voi tulla. Niin nyt mulla on aika montakin vaihtoehtoja, mitä tästä voisi tehdä. Tästä tulee ehkä jotain ihanaa pitsitakkiä tai muuta. Ja mä tykästyin tähän väriin. Tää väri ei nyt oikein... Tossa se rupeaa vasta näyttää ehkä sille, mitä se suurin piirtein on. Ottakaas. Joo. Ja se ei siltikään ihan semmonen. Tää on hauska. Tää näyttää, että olisi harmaa. Mä tykästyin tähän väriin sen takia, että tää on vähän niinku harmaa, mutta... Se sävähtää niin kuin semmoiseen johonkin sinertävän turkoosiin, semmoiseen niin kuin, tiettäkö mitä on semmoinen Välimeren vesi, semmoinen turkoosin sininen, se vivahtaa sinne. Ei tämä näyttäisi harmaalle, mutta sitten se on kuitenkaan harmaa. Tässä on kans kiva tuntu, saa nähdä mitä mä keksin tästä. Tämmönen kevyt festarihaulu, mä voin näyttää tänne niin kuin kyllä näitä tuli. Kuinka kohan moni mun tuttu katsoo tätä nyt ja ajattelee, että voi se on ihan hullu. Hullu lankahamsteri. On hulluja cat lady ja sitten on hulluja lankaleidejä. Me podcastajat kuulutaan varmaan tähän hullut lankaleidit osastoon. Kattokaa, sylin täydeltä jankaa. Tässä on minun festarihaulu. Eiköhän niistä tuu ja niistä... Plus sitten se yksi paita. Plus nämä. Ja on siis jo neulattu niistä. Kyllä on melkoinen määrä. Tällainen kevyt. Kevyt festarhaulu. Mun niin kuin näkyy, niin niistä tulee myöskin neulottu. Niistä on jo neulottu. Mitä tästä on nyt? No mä neuloin alle kuukauden sisään siitä festarin päättymisestä. Ja nyt, koska mä olen näyttänyt nää teille, niin mä pääsen vihdoinkin vyyhdittämään nää kerille. Tai niinku kerimään. Vyyhdit on kohta ihan gune. Ja lankojen lisäksi mä kyllä siis ostin muutakin. Mä ostin muun muassa tämän projektipussukan, missä on itse asiassa sukat viihtynyt, pinssin. Ja sit mä hordasin pinssejä lisää, eli tossa on viime vuodelta, niin mä ostin nyt sitten niille kaveriksi kanan ja oravan. Ja sit mä hommasin... Tätä mä oon kuolannut jo pitkään, niin nyt mä menin ostaa se ja sit oli tää kuhanon harmaa. Eli nää on kässä kerhopompomilta ja nää on sitten Tityystä niitä omia, festariomia. Sitten mä voin näyttää toi Japanissa tuomani pinssi, se on niin söpö. Tässähän tulee ihan hiki. Sitten mä voisin vielä näyttää, kun mulla näköjään vielä suostuu toi naksuttaa toi, niin mä näytän teille nopsaa vielä mun keskeneräiset, koska se myös liittyy ostoksiin. Mä tosiaan ostin sitä majaa, jonka yhdin mä löysin myöskin täältä, sieltä lankamaailmasta. Noittin siis festari ostaa sen lisäksi, I know. Lanka ei ole koskaan olla liikaa, varsinkin jos niistä tekee heti jotain. Mut sitten mä pitkän aikaa mä kuolasin mun yksi neuleystävä täältä Orivedeltä, niin hänellä on omia lampaita ja hän on tehnyt niistä, hän on kehruuttanut ja tehnyt langaksi ne lampaidensa villat. Ja mä oon monta kertaa katsonut niitä villoja silleen, kun hän on itse tietenkin neulon niistä, että ei vitsi, mä haluan kokeilla kanssa, toi näyttää jotenkin. Niin nyt jotenkin sen ekolankapelin puitteissa niin mä innostuin ja mä etsin ensin ohjeen, mikä on harvinaista, että mä ensin etsin ohjeen ja sitten mä mittasin suurin piirtein metrimäärät tai grammamäärät, mitä mä tarttisin, mitäkin väriä. Ja sit mä lähdin tekemään, miten se lausaa, tekumse, kirjoitetaan mun tikanse, eli Caitlin Hunterin, eli taas Boyle Knitworksi, älkää tylsistäkö, mutta kun nää on niin ihania, niin häneltä lähdin tekemään sitten tikanse paitaa. Se on nyt siinä vaiheessa, että, miten tän näyttäisi. Eli tämä on nyt siinä vaiheessa, että mä oon erotellut jo hihat, tehnyt tämän osion, eli tämän pätkän, niin nyt mä teen vielä yhden tämmöisen ja vähän matkaa, niin sit se on helma valmis, sit mä pääsen hihoihin. Ja tosiaan ainoa väri näistä, mikä ei ole nyt sitten sitä mun kaverin lammasta, on tämä. Mut sekin on 100% Suomen lampaan villaa. Tää on... Sitten mä lähten teille, eli se on sitä luonnonvalkoista. Luonnonvalkoinen on Pirtin kehräämö.
Pirtin kehräimän TEX 110. Tai 110x4. Pirtin kehräimä on monelle tuttu, niin se valkoinen on tosiaan sieltä. Mut sit nämä kaksi muuta väriä on tämmönen. Eli mä tosiaan ostin tältä mun ystävältä tähän, että hän taisi ollut kokonaan orivesiläisestä lampaasta tää. Se olisi ollut aika hieno. Mut sit se harmaa, mitä mä alun perin katsoin, se vaalea harmaa, niin se oli niin sama valööriasteeltaan tän kanssa, tän ruskeen kanssa, että se ei näkynyt sieltä noin plussat. Ja mä ajattelin, että kyllä siinä joku semmoinen pau-efekti pitää vähän olla, niin sit mä päädyin tuohon. Mut mä pidin sen harmaan, että mä sitten teen siitä varmaan jokut joululahjasukat. Mut siinä on tosiaan tämmönen rusehtava, on se pohjaväri. Ja sitten on tämmönen musta, mistä mä teen niitä semmosia, niitä lehtikuvioita. Ja tosiaan Tecumseh paita. Ja tää nyt menee kanssa siihen tää menee todellakin siihen ekolankapeliin. Eli tää nyt, siis jotenkin mua kiehto nyt se, että tää on lähilammasta, tää on lähituotantoa. Ja tää on vielä kaiken lisäksi mun ystävän lampaista, niin jotenkin tää oli hauska, että häneltä kysynkin, että osaisitko se sanoa, mistä lampaista nämä on tehty. Niin hän olisi osannut sanoa. Ja just näissä on sekoitelmaa, eli niin saattaa olla esimerkiksi jotain että on vaikka sitä, näissä näkeekin aika hyvin, että tässä on vähän niinku tämmöstä, vitsi kun nämä värit ei mennä toistu semmoisena kuin mä haluaisin. Siellä näkeekin, että siellä on vähän tuommoista niinku harmaata ja rusehtavaa sekaisin. Eli niissä on tosiaan saattaa olla kahtakin lammasta. Ja tämmönen siitä on sit tulos tää. Nyt kun tuli nämä viilekkelit, niin mä viitsin aloittaa. Ja tää on ihan, tää on siis, jos te joskus näette tää päällä mulla silleen, että te tuutte mua vasta, niin saatte hypistellä, koska tää on, siis tää on huikeen pehmeä, tää on todella lämmin. Että tästä tulee nimenomaan, mä ajattelin, että tästä tulisi semmonen, että kun ne kovimmat talvipakkaset, niin mä voisin vaan heittää tää. Nyt mulla ei tarvitse ottaa sitä semmoista hemmetin paksua, että mä voin heittää vaan villapäinä päälle ja mennä ulos. Tiettäkö, pitkä hiasen päälle. Mutta tää on tosi pehmeä, tää on niin täynnä sitä lanoliinia, tää on niinku, tää tuoksuu lampaalle vieläkin, vaikka mä oon tätä niin kauheasti pyörittänyt käsissä. Niin tää tuoksuu lampaalle. Tää on niin aitoa staffi, että tän lähemmäksi luontoa tavallaan voi päästä langassa. Mut tästä tulee tosi kaunis. Eli tästä tulee semmonen vähän niinku, eli tää on malliltaan tosiaan semmonen, että tässä ei tule ihan tänne se ihan, vaan se menee vähän tonne alas. Eli siitä tulee semmonen niinku puffy sweater -tyyppinen ratkaisu. Ja tää on koola S, eli mä oon nyt huomannut, että Caitlinin ohjeet lähetyspoikkeus, mä en sen takia enää tee niitä mallitilkkuja, koska mä oon huomannut, että näissä Caitlin Hunterin ohjeissa lähes aina mulle sopii koko S. Ja nytkin niin tästä tulee ihan just hyvä. Eli ei tule liian löysä, eikä tule liian kireä. Saa nähdä, miten tää etenee, mutta tosi kaunis, että siis miettikää, että nää on siis ihan vaan villaa. Tässä ei ole mitään väriaineita, kattokaa miten huikeet kontrastit ja tämmöiset kuviot niin tulee tosi hienosti näkyviin. Ai vitsi, tästä tulee. Ja nyt mäkin näen tämän, nyt kun mä katson tästä ruudulta, niin mä näen tämän melkein paremmin kuin ihan tälleen katsomalla. Tästä tulee kyllä tosi huikea. Mä rakastan tätä jo nytten. Tää on niin kuin, ja mä oon näyttänyt tätä jo, eli tää oli jossain täällä, mä olin meneillään, kun mä näytin viime viikolla mun ystävälle tätä, että tämmöistä nyt sun lampaitten villasta on tulossa, ja hän oli aivan, että voi hyvänen aika, että hänkin haluaa tällaisen. Tosi ihana. Se on oikeastaan se mun pääkeskeneräinen työ. Että tossa oikeastaan mä aloitin, mutta mä en tiedä nyt, että miten mä jatkan. Mutta mä voin nyt vilauttaa, eli mä aloitin sitten myöskin mun isälle sukkia. Tämmösiä. Eli mä oon nostanut tän itse asiassa Jämsästä. Mä en huopaa ja lankaa liikkeestä. Ostin silloin tän Gründl. Aina mä oon se lausun, tän Gründl lankaa. Niin mä aloitin tästä ihan perus tämmöstä kuviosukka. Eli mulla on nyt idea, tää on nyt aika lailla sen varsisen mittainen, mitä mä haluun. Ja sit mä teen siihen ton kantapää ja ihan sileen. Mä teen sileenä sen lopun, koska mun isälle on parempi, että se on sileä. Niin kun kauttaataan sitten tuolta jalkaterästä. Mut siihen tulee tosiaan tämmönen vähän niinku jousti. Vitsi, miksi mä en muista tän nimeä nyt. Jos laitatte miesten sukka Googleen, niin varmaan löytyy. Mä linkitän sen sitten. Mä kerron tästä sitten, kun nämä on valmiita, jos mä muistan. Hei, Jules sukka. Yes, muistin. Jules sukka. Sillä on heillä löytynyt. Mutta täällä on niinku nostettuja silmukoita ja sitten on noita nurikerroksia tuolla välissä. Jules sukka. Nyt mä muistin. Tää on tosi kiva.
Ja tää on aika jämäkkänä pysyy jalassa, kun tää on tavallaan vähän niin kuin joustinneolle kumpaankin suuntaan, niin mä ajattelin, että tää voisi sopia mun isälle. Niin se on se mun toinen keskeräänty. Sen verran voisi vielä festareista, että kiitos tosiaan teille kaikille ihanille, jotka tulitte juttelemaan ja moikkaamaan. Siis mulle tuli jotenkin semmoinen vähän surrealistinen olo, kun just yhä esimerkiksi sitä yksi katsoja niin kun oltiin lounasta, mentiin hakemaan sinne jossain välissä sitten, niin se oli jotenkin tosi hauska, että kun yksi katsoja tuli vaan silleen, että mä tunnen sut, mutta sä et tunne mua, ja mä olin se, aah, mitä? Ja sit se oli niin hauska, että kun sit sanoin, että mä niin tykkään sun podcastin, mä olin sitten, ai, että sä oot katsoja, että tosi hauska. Musta se oli jotenkin tosi ihanaa. Ja sitten meillä sattui itse asiassa pöytäänkin istua joku, että me juteltiin niinku niitä näitä mun tämän ystävän kanssa, jonka kanssa lähdin sinne sen Mervin kanssa, ja sitten se oli jotenkin hauska, että sitten siinä yhtäkkiä joku vaan totesi, että hei, sä oot se onnenlankamoisen Laarema. Joo. Oli jotenkin tuo itse semmoinen niin surrealistinen olo. Mutta oli jotenkin ihana myös sitten nähdä teitä kaikkia, siis jotka katsotte, koska jotenkin siitä tuli semmoinen olo, että mä, koska tavallaan teillehän mä tätä teen, eihän mä niinku tätä, mä haluan teidän kanssa jakaa niinku kaikkia neule asioita. Jotenkin tuli niin semmoinen olo, että ihanaa, että tää auttaa jaksamaan niinku nyt taas vuoden eteenpäin. Tosi ihanaa. Oikeesti, niin kuin näette, mä oon aidosti niin onnellinen siitä, että mä lähdin sinne festareille. Ja mulla oli tosi kivaa, eli mä tosiaan kävin Neijan kanssa juttelemassa siellä Lanitiumin kojulla. Ja juttelin tosi monen, sitten tosiaan näin, tapasin Steven Westin ja sitten mä tapasin myöskin Sosun itse. Se oli niin kanssa semmonen surrealista. Are you so so? Yes! Mä olin, oh, can I have a picture with you? Oh, sorry. Se oli jotenkin kans niin hauska. Että se oli hauskoja kohtaamisia. Sitten oli ihana nähdä kaikkia niin neolepodcastajia. Voi että se oli ihanaa. Ja se on niin hauska, kun tosiaan tulee semmoinen tunne, että ihan niin kuin olisi tuntenut aina. Ja jotenkin oli ihana myös kuulla, että moni oli, mä olin siis tosiaan marraskuussa jo silloin, marraskuussa mä menin katsojana neolepodcastimiittiin ja silloin puhuin, että mä oon miettinyt jo pitkään, että pitäisikö aloittaa omaa. Ja silloin tosi moni teistä rohkaisi mua. Kiitos. Kannatti. Ja sitten oli ihana, kun moni teistä, just, jotka mua oli kannustanut siihen, niin sitten tuli sanomaan, että onneksi aloitit. Niin tuli itse semmoinen, että voi vitsi, ihanaa. Ja sekin oli jotenkin mielenkiintoista, kun pääs olemaan kaltaistensa parissa, niin sanotusti. Tiedätte tunteen. Niin oli ihana viettää teidän kanssa se päivä. Se päivä oli ihan liian lyhyt. Olisi saanut olla semmoinen kokonainen viikko vaan niin viettää teidän kanssa. Et ensi vuonna, sen verran tosiaan osaa jo sanoa, että ensi vuonna kun on toi Jyväskylän neulefestarit, mä oon siellä useamman päivän ennen koko viikonloppu. Mä päätin sen sinä iltana, kun mä lähdin sieltä. Mä olin niin onnellinen ja niin iloinen ja niin jotenkin silleen täynnä semmoista, ei sitä pysty sanoen kuvailemaan. Niin silloin mä sanoin Merville, kun istuttiin auto, että ensi vuonna mä olen täällä koko viikonlopun tai ainakin 2 päivää. Et tiesin jo silloin. Ja tosiaan mä katson myös, että mä haluaisin ehkä osallistua jokin kursseja, koska nyt kun on ollut vain päivän, niin se on ollut aika lailla mahdoton. Siis sillä tavalla mahdoton yhtenä. Niin nyt mä ajattelin, että sitten ensi vuonna. Suosittelen, että jos ette ole käynyt vielä neulefestareilla, mä otin tosiaan tämän ystäväni Mervin, mä melkein pakotin, että nyt sä lähdet. Sä et tiedä, mitä sä missaat, jos sä et lähde. Ja se oli hieno, että sain, koska sitten toi matka oli paljon mukavampi. Kiitos Mervi siitä, se oli paljon hauskempi. Ja sit se oli hauska tosiaan, kun istuskeltiin sinne ja hänkin sai uusia tuttavuuksia. Sit se oli hyvä, kun istutti, niin hän sanoi, että miten hän ei ole tiennyt, että näin ihana tapahtuma on Suomessa. Mä sanoin, että niin, mäkin sain tietää vasta viime vuonna, että tää on mun niinku vuoden kohokohta. Ja hän sanoikin, että hän tulee ensi vuonna kanssa mukaan. Että saadaan hänestäkin vakikävijä niin sanotusti. Mutta aivan ihanaa. Ja nyt me tosiaan hommattiin se mökki, missä me ollaan jo ehditty viettää vähän aikaa, niin ajatuksena olisi, että mä joskus varmaan teen semmoisen, että mä lähden sinne tiltityyn neuleilta ja sitten takas tullessa, niin mä menenkin mökille. Saa nähdä, milloin se toteutuu, mutta kyllä sekin jossain kohtaa toteutuu. Voisi oikeastaan lopetella, eli kiitos kaikille teille, jotka jaksoitte katsoa tämän jakson. Mä lupaan, että seuraava jakso tulee vähän pikaisemmin, luultavasti jo ensi viikolla tai sitä seuraava viikolla. Ensi jaksossa osaan ainakin sanoa, että siellä on esimerkiksi nähtävillä
asu, jonka mä olen tehnyt mun siskon häihin. Ja jota mä itse asiassa lähden nyt hametta ompelemaan. Mun siskolla on häät lauantaina. Niin se on seuraava, minkä te ainakin tuutte näkemään. Ajatuksena olisi tehdä neulottu yläosa ja ommeltu alaosa. Saa nähdä. Pääsette ehkä sen asun näkemään sitten ensi jaksossa. Kiitos kaikille! Oli mukava taas höpötellä ja tehdä tämä jakso teille. Ja on mukava kuulla sitten kommentteja taas teiltä, että olisiko jotain, mitä te haluaisitte tietää. Tai onko joku aihe, mikä teitä kiinnostaisi. Tai ylipäätänsä, olisi kiva kuulla teistä. Mitä teille kuuluu? Mä rupean nyt pakkaan noita lankoja kassiin. Tai itse asiassa mä pakkaan ne tuonne kaappiin nyt, kun mä vihdoinkin saanut näytettyä teille. Ja sitten mä varmaan lähden tosiaan työhuoneelle ompelemaan hametta. Syksyä odotellessa. Kiitos kun katsoit. Ja ensi jaksoon. Moikka moi!